Perho on rakennettu palvelualan oppilaitokseksi ja Perhon yksi arvoista on olla palveleva. Ja se on yksi semmoinen asia, mitä me halutaan opettaa jokaiselle opiskelijalle, koska hyvällä palveluasenteella pärjää kaikissa ammateissa. Ja sitten oikeastaan loppu itsestä kiinni sen jälkeen. Perho haluaa myös olla innostava. Perho haluaa olla rohkea ja vastuullinen. Vastuullisuudesta ollaan viime aikoina saatu paljon hyviä mainintoja ja kunniamainintoja ja palkintojakin, että ollaan tehty oikeita asioita, mutta siinä työssä ei koskaan voi olla valmis, työ jatkuu. No, ammattiosaaminen on yhteiskunnassa tosi vahvasti mukana, että jos lähdet miettimään elämää ilman toisen asteen ammatillisia tekijöitä, niin joka kohdassa törmäät siihen, että oikeastaan mikään homma ei suju. Et pääse liikkumaan mihinkään, et pääse ruokahuoltoa hoitamaan, korjauspalvelutarvit ei onnistu. Oikeastaan joka elämän alueella tarvitaan ammattilaisia ja ammattilaisuuden arvostaminen on jäänyt ehkä meiltä vähän katveeseen ja se olisi aika herättää uudestaan oikeaan arvoonsa.